käytiin aamuuimassa ja nyt tässä Moskun Pirtin yhteiskeittiössä tekemässä oikein hyvää aamupalaa ja olen järkyttynyt kommentista, että tummapahto kahvi on huonoa. Tummapahto on paskaa ja miksi tää aikakaffi, vaikka tää on tarkoitettu nimenomaisesti kahvin maidottamiseen, niin miksi tää sakkautuu näin helvetisti? En voi ymmärtää. Ainoa tehdään mitä sillä on. Nyt tätä kaurasta kahville sopivaa paskaa, niin miksi se sit tupahtaa, kun saa joku vittu kuohu. Hyvä. Ja nyt mä sekoitin sen ja nyt sakkautuu, mutta siitähän se lähtee taas sakkautumaan. Saatana. Aamupilalla jo heti saman tien. Ja nyt se sakkautuu. Aika ensimmäistä maailman ongelmien parissa. No on, mutta jos se on tarkoitettu nimenomaan kahvia, niin sanoo, että me olemme taitavia tekemään kauramaidosta semmoista emusiota, että toimii kahvissa ja sitten ei toimi edes siinä.